Thank you.
kovimmin jo harjoitusottelussa Venäjää vastaan. Ensimmäinen Kanadan kunnon paikka. Veto lähtee Karan Mike Michaelilta. Ja tämä piirroinen selvittää tyylillä. Tärkeä kokki piirroitelussa ei löydy. Hyvä fiiliksi tähän peliin. Thank you.
siellä vierellä vapaana. Kaisterin avaus. Keskialueella vaihtuu kiekko. Kiekko perään vaihtuu tulee kulmaan ensimmäisenä. Jättö Quinnille ei onnistu ja Suomi pääsee nyt kääntämään nopeasti. Lämpört. Rauhoittaa. Viro. Maaliin vaihtuu takaa. Kiekko päätyy ja pitkä tästä mielellään. Mutta siinä ikään pyyhtiä olisi purtaamassa kiekon perään. Tässä on selkeä ero siihen, miten Suomi on päässyt pelaamaan kolmessa aiemmassa pelissä. Nyt on pakeva kiire koko ajan. Niin on. Tässä on musta hyvin Viro käänty keskelle, sieltä löytyi tilaa ja sitten kyllä on pystytty kykkystää. Se on just näin. Kiekkoa vaan pidetään, kiekkoa saa ja uskalletaan palata. Kyllä kannattakin alkaa kuljetta. Ja sitä rohkeutta ja ennakkoluulottomuutta Teemu Selännekin tässä. Ennakkokommentissa on perään kuulutti. Olet ovat olleet vähän ihmeissään, koska tämä peli se on täysin toisella tavalla kuin tämä ilmatontelu. Nainen nousee vastaan ja se avaa kolmelle mahdollisuuden jopa jonnekin ilman hyökkäyksen. Sitä ei kuitenkaan tule, vaan taas pitää Suomen lähtöön pois vielä. Niin nämä Kokkonen, rauhallisesti teidän kautta ulos omista. Ja sieltä ottaa Schneider, Schneider laidalle. Yeah.
tavalla. Kyllä ne katsoo, jos suomalaiset voidaan mennä kanalaisille, niin se on kyllä kyllä sijaan paperissa äärimmäisen kapussa. Yliviivauksia käytetään. Jälleen kiekon ottaa Benjamin Korhonen. Korhonen pelaa Pitmanille. Pitman pääsee yli vai? Vai on joutunut pelaamaan Eena Maalista päästön edessä. Kiekkoa pelaa. On nyt toinen toinen päästön edessä. Ja sitten tulee jälleen kolmella. Karanon Pertin laukaus päätyy. Backmanke ottaa kiekon. Mukana myöskin ketjun kolmas lenkki. Hiuhu. Tätä kiekkailua se tulee rajusti olemaan tämä kamppailu Suomen päällissä. Heinola kestää yli sen jälkeen Hatakka pelaa eteenpäin ja näin päästään ylittämään keskialue. Mutta nyt menee kyllä, voi sanoa, että ladut ristiin. Hieno osoitu Pettonille muuten pelin ohkeudesta. Hän ei kumara kanadalaisia. Esimerkiksi tätä tarvitaan enemmän, että autetaan puolustaa ja tulla lähelle. Auttaa teille parantaa karvaa hyperaggressiivisuus kohdalla. Ehkä se ketju on muutama kerran päässyt paikasta ja autetaan puolustaa. Antoluudelin aloitusprosessi ennen tätä peliä, se on ollut lähes 20, se on ollut turnauksen paras. Ja tässä on sitten Matikainen! Vieroinen kestää tämän yrityksen, 5,5 minuuttia jäljellä. Vieroinen. Ja hirvoteltaan tämpänä, pikku tarjoilua. Niemelälle ja Niemelän takakulpaa, jolle Simon Taivaan hiipii. Ensimmäinen toimikunnan vaariteko yritys. Ja nyt on lisää omaa kaupoittelua. Yeah, we're going to get the ball. Yeah, we're going to get the ball.
tosiaan jo selvitty. Radan on vaihtanut uuden tien ylivoimaa, se kakko tyyden on jäällä. Jackman laittaa hieman liikkeelle varsin. Nostaa itse päätyy, ei sinne kevyesti liukkuen. Suzuki. Suzuki ylipoika pelasi loistavan tulokas kauden. Oisin oli sopinen direktör yksi pinta. Hieno riisku korvelta tuossa todella on. Pääsee levittämään keskialueella jälleen. Kanada on muutaman kerran avannut hyökkäyksensä keskialueen selkeällä levityssyöttöllä. Sitten on avannut kantaa ja tilanteita Suomen puolustuksen mukaiseen. 3 minuuttia vielä jäljellä lyhyeltä. Masino odottelee kiekkoa, saa sen maan Kaiselille. Hän pystyy taistelemaan siniviivalla kiekkoa nyt. Masino on 18 sekuntia pitää vielä kestää tätä aivoilla. Tämä näkin, että on alkanut usein.